kehtoo tähän aika kekkuloida rapkäytävissä. Joku rauha ihmisellä. Oi, pikkunen vauvas siellä. Ihana. Ihana, kun vähän et on hyljännyt. Minä kannan sinut sisään. Minä sain vauvan. Hienoa. Älä itke, pikkuinen. Minä pidän sinusta hyvän huolen. Nuku siinä kauniisti, pieni lapsonen. Nuku siinä. Nyt sinulla on isä. Minä pidän sinusta hyvän huolen. Älä itke. Älä itke, pikkuinen. Älä itke. Kolmetoista vuotta myöhemmin. Faija, koska mä saisin oman huoneen? No en mä tiedä, se kun mulla massii joskus. No. Fuck! Etkö sä kiroilet tosiaankaan täällä, hei? Joku roti. No, ei todellakaan, mua ei kiikkaa sun jutut. Sä oot 2 viikkoa omassa huoneessa. Juu, ihan varmasti. Todellakin. Kaksi tuntia myöhemmin. Faija, koska sä menet nukkuu? En mä tiedä yhtään. Mä ajattelin katsoa ton leffan loppuista, mutta en mä tiedä. Jossain vaiheessa. Ok, mut siis ton leffan. No se ei justiin. Sairaanloista. Voi vittu. Hei, kelpaisiko sulle kahvi? Kahvi? No en mä tiedä, voisin mä ottaa itseasiassa. Pistetään siihen jotain tosi mä pistän siihen unilääkettä ja lastensiruja. Otaks kahvia? No voisin mä ottaa joo. Täällä. Miksi lähdet siitä? Kyllä se pitäis lähteä, ei se mitään häkkäpettä sulla. Ai, lähtihän se. Täällä tulee se sun kahvi. Kiitti. Ystävällistä. Eikö sulla nukuttaa ollenkaan vielä? Kyllä mä yritän katsoa tuon loppua. Hyvä illanjatko sulla. Joo. No niin. Nyt mun ei tarvitse mennä parvekkeen. Mä voin ihan normaalistikin mennä. Aha. Ninni vankilassa. Isä sai tietää siitä, että Ninni oli vankilassa. Hän nauroi. Ja itkui. Molempiakin. No yhtäkkiä hänelle soitettiin. Joo.
Ja sanottiin, Nenni on kadonnut! What the fuck? Siis for real? Loppu seuraavassa osassa. Murhaa. Noniin, se on. Katsotaan millainen sitten oli. Ne voi ne kuvaukset olla vähän välillä.